Pivot Brewery on perustettu vuonna 2012 ja se sijaitsee Bad Radkersburgissa, joka sijaitsee aivan Slovenian rajalla. Pivot-panimon tehtävänä on aina ollut löytää uusia ja tuoreita olutkokemuksia, jotka ovat täynnä luonnetta, sielua, innostusta ja intoa. Tavoitteemme on viedä rajoja korkeammalle laatutasolle ja tarjota parasta ihmiselle, jotka kieltäytyvät tyytymästä tavalliseen. Pyrimme tekemään oluesta enemmän kuin pelkän hemmottelutavan ja haluamme innostaa muita elämään, täyttävää elämää löytämällä mahtavia asioita, paikkoja, ihmisiä ja ruokaa. Meille tämä on elämän tarkoitus. Ja osoitamme, että tämä näkyy kaikissa valmistamissamme oluissa ja panimomme johtamisessa. Humalapoikamme Krama on yksi ensimmäisistä julkaisemistamme oluista, ja se on ollut valikoimissamme siitä lähtien. Voimakkaasti humaloitu olut ja vieläpä vanhan koulukunnan humalalla, joka tuo esiin voimakkaan mangon, liitsin, sitrushedelmien ja joukon muiden trooppisten hedelmien aromeja. Jälkimaussa tulevaa kreippimaista katkeruutta tasapainottaa hienosti harkiten muotoiltu mallaspohja. IPA monille vestie-oluiden ystäville. Erittäin loistavaa iltaa, lauantai-iltaa nimittäin, kaikille oluen ja saunaharrastajille. Ja olemme Pitstaalissa. Tulin juuri Apreskiista, lämmitin saunan ja tuossa tuli mieleen, että olut arvostelu tehtävänä. Ja tänäänhän mennään Pivot Breweryn Indian Pale Ale. Mikä hemmetti tämä oli? Krama! Tässä on tämmönen örkin kuva tässä tölkissä, minkä minä löysin, mutta sivuilla on erilainen. Ja löysinpä nyt sitten semmosen pienpanimon, mikä on kauimmassa kolkassa, mitä vaan Itävallasta vaan voi löytyä. Mutta se ei haittaa, koska heillä oli hienot ajatukset siitä, että miten pitää nauttia elämästä ja miten pitää nauttia niinku hetkestä. Ja tänään on kyllä nautittu ja nautitaan myöskin eteenpäin. Niin sauna alkaa olla kohta lämmin ja tuote on tosiaan pieni hetki tuosta manovereista ei saa päästä irti ja hyvä vaahto. Samoja väriä niin kuin yleensä IPA-oluilla on. Ja tähänhän luvattiin paljon hedelmäisyyttä ja älkää välittäkö siellä kanssajuhlijat huutelee, mutta samoja, hyvä vaahto, erittäin sitruksinen tuoksu ja erittäin hyvä olut tälle apreskin jälkeen. On sitrusta, on makua, on mallasta ja on kaikkea. Hyvää lauantaita. Palataan löylyyn asti.